Nyt mennään kovaa. Puristaa salaa kovaa. Ei saa niinku mitään tehtyä. No on. Ja puristaa niin oikeasta kohdasta. Tällä kaveri ei saa tehtyä mitään. Toi ote vielä. Kaveri seivattiin tuolla. Tappele vaan, tappele vaan. 40 sekkaa pisteisiin. Huomas, taistele, taistele. Sitten alkaa mylly. 10 sekuntia pisteisiin. Eikö tullut alas vienti? Ei tullut vielä. Pitää olla pinnissä. Huomas 3 minuuttia niin jäljellä. Nosta, nosta. Tarkkale, tarkkale.
Hyvä Tuomas! Vittu mitä päästä. Jep. Molemmat ihan vitun vahvoja. Taistele, taistele! 2.5 jäljellä! Hyvä Tuomas! Vie. No niin. Nyt on eka jalka. Popressio vaan! Purista! Nyt se vetää säkeistä. Ottaa kiväksistä suoraan. Points! Vastonen jäljellä! Points! Vastonen jäljellä! Oita vaan, Tuomas! Oita vaan! Aja! Minuutti 50, jaksat hyvin! Aja vaan! Hyvä! Hyvä! Kato vittu, mitä ne pitelee sitä. Ei kauaa pidä. Nyt 2-5 Tuomas. Hyvä. Ei pysty kauaa pitää, sun kädet ihan kolmessa jo. Hyvä. Ja, se on ihan sitsi. Jatka. Ilma paitaa paha, kun on liukas. Minuutti 10 Tuomas, jaksat. Minuutti jäljellä. Paina! Tule sieltä! Hyvä. Joo, taas on kädet suoraan. Noni! Hyvä! Pidä siinä! Hyvä! 45 sekkaa! Piste tuli! Kolmonen tuli! Kato mitä toi ote taas, mitä se ottaa omasta jalasta kiinni. Vitu taitava. 30 sekkaa! Hyvä vääntö joo! 10 sekkaa! Noniin! Ai! Se luovutti joo! Hienoa! No jep, ihan vitun tikis. Let's go!